morjesta, hän on suurleuka täällä ja sikaritestiä pitkästä aikaa ja totta kai saman tien hypätään tuonne Kuuban suunnalle ja Kuuban lahja maailmalle löytyy tällä kertaa valikoimista. Sikaritesti on nimittäin Ramon Allones, Club Allones, edisio limitara 2015. Eli semmoinen varmasti jo reilun parin vuoden ikäinen pölli. Ja katsotaan täältä pikkasen näitä tietoja. Tämä on siis tämmöinen hyvin siistin näköinen sikaari, jonka pituus on 13,34. Halkaisee silloin vain 1,87. Eli puhutaan aika pienestä sikaarista. Formaatti on Club Allones ja rinki 4,7, pituus tuumissa 5,25. Ja toki täysin kuubalainen sikari. Hyvän näköinen, kun katsotaan lähemmin sitä. Totta kai tuplavio kuubalainen aina vetoaa meikäläisen. Kehenpä nyt ei. Ja sitten porataan reikä tähän lakkiin. Tämän sikarin tarina on eräänlainen. Jokaisella sikarilla on jonkunlainen tarina. Ja Tallinnassa kävin tuossa tämän vuoden ihan alussa, olisiko ollut helmikuussa. Ja sikari oli totta kai ensimmäisenä listalla. Sellainen täytyy saada ja polttaa, joten suuntasin. Sikarimaja on hyvä paikka, mutta silloin The Oak Loungeen. Ja sieltä sitten riipasin mukaan pari pölliä. Ja jostain syystä katson, että siinä on hyvännäköinen Ramon Allones, että eipä mitään, että otetaan siitä mukaan. Ja piru viekö 17 euroa makso, mutta totta kai se piti ottaa. 12,5 Saksasta tällä hetkellä. Tämä aika suolainen hinta oli, mutta olkoon. Hyvän tuoksunen kyllä kieltämättä. Toisaalta oikeastaan varsin semmoinen perikuubalainen. Ja tällä kertaa se sytytellään tämmöisellä Kohiba Klubi sikari sytyttimellä. Veto on muuten hyvä. Oikeastaan aika jees. Vähän ehkä kääntyy tukkoseen, mutta ihan perus. Nytkö muuten sittu tää sytkäri just? Ei. Vähän lämmitellään tätä ja kyllä tää muuten sittus tää sytkäri. Kiva. Jäpä haen uuden jostain. Kokeillaanpa ihan tämmöisellä C-sytyttimellä, ainakin sieltä tulee tulta. Mikä on oikea hetki sytyttää sikari? Onpas hyvän makuinen. Aika terävä, mukavan terävä alkoon. Ei missään nimessä epämiellyttävä, vaan terävä on tällä kertaa hyvä juttu. Ja oikea hetki sytyttää sikari on se, kun tekee mieli poltella sikari ja siinä on kaikki mahdollisuudet. Nyt on perjantai-ilta. Ei ole mitään syytä oikeastaan olla polttamatta. Ja sitten täytyy vielä ottaa huomioon ainakin mun kohdalla sellainen, että joskus kun löytyy tällaisia, varsinkin tällaisia yksittäisiä, sanotaan erikoiskappaleita, näitä ei mulla ole enempää, niin niiden kohdalla on vähän silleen, että joskus kun on kaikki jees, niin pitää polttaa. No miksei mulla nyt olisi kaikki jees lähes aina, mutta just oikea hetki, niin vaikka tämä nyt on ollut tämän vuoden helmikuusta asti mulla, niin ei ole tullut polteltua. Nyt ajattelin, että on perjantai, talvi alkamas, takka tuli siellä loimua taustalla ja tämä on vaan niin likainen luukku, ettei meinaa näkyä. Kaikki on jees, niin kokeillaan nyt tämmönen oikein kunnon kuubalainen. Mutta onks tää kunnon kuubalainen? Se on yksi tämän videon tarkoituksista selvittää. Hyvin miellyttävät savut, pehmonen, mukava aromi. Alku oli terävämpi, nyt se jo alkaa pehmenemään. Tuoksu niin ikään on hyvin miellyttävä tässä savussa. Tässä on ehkä jotain marjaisaa maanläheisyyttä. Vähän puolukan mustikan sekoitusta. Ihan vähän sokeria ja turvetta. Savuista. Erinomainen, tosi hyvän makuinen sikari, mutta kaiken kaikkiaan joku sellainen pieni pisto riivaa tavallaan tuolla taustalla. Täällä on muuten varmuuden vuoksi juomakin, totta kai Hartwallin ihan aito raitapaita, joka on muuten hyvää. No niin se on tää sikarikin. Nyt on, vaikuttaa sille, että nyt on sikari, josta oikeasti voi nautiskella.
Nyt tulee vähän pitempää videoa, joten pistetään kohta poikki, mutta palataan tuossa puolivälissä vaikka asiaan. Tämä on sen verran pieni sikari, että riittää tuommoinen puolen välin katsaus kyllä. Ramon Allones on palannut semmoisen, sanotaan, kolmisen varttia ja puoliväli hämöttää, tai varmaan on tässä jo. Täytyy alkaa poistaa näitä vöitä. Edition Limitada 2015 vyö lähti siitä. Ramon Allones vyö olkoon vielä. Hyvän makuinen, aika vahva. Tämä oli yllättävän vahva veto. En oottanut ihan näin vahvaa makua. Tuli mieleen pari vuotta, onkohan tämä aivan täysin kypsä vielä vai ei. Mutta hyvän makuinen. Mukavan makuinen, mutta vahva. Ei kuitenkaan sellainen väkevä tai mitenkään niin kuin kitkerä pistävä, mutta hyvä. Vahva ja hyvä. Mutta silti aivan tuolla loppupuolella, siis kun tästä imasee suuntaan savua ja maistelee sitä, puhaltaa pois, niin se jälkimaku aivan lopussa on vähän ehkä liian, pikkasen liian pistävä. Mutta ei paljon. Oikeastaan se ei juuri häiritse, mutta sen verran tulipa mainittua. Niin vaikuttaa lupaavalta ja hyvältä. Kunnon kuubalainen sikari. Vähän ehkä jossain määrin erilaisempi kuin sanotaan niin kuin tämmönen niin kuin tavallinen sikari. Otetaan nyt joku Hoffmannin Coronas Major, Romeo Julieta, Romeo 1, 2, 3 niin edespäin. Mitä näin nyt on näitä peruspöllejä? Tässä on vähän jotain vivahteita enemmän. Mutta ei oikein vielä saa selvää, että mitä ja miksi. Mutta vaikuttaa hyvältä. Vahva, kunnon kuubalainen pölli. Mutta ei ehkä vielä niin kypsä kuin parhaimmillaan saattaisi olla. Ramon Allones on tullut tiensä päin ja täytyy sanoa, että nyt tällä kertaa niin poikkeuksellisen hyvä kuubalainen sikari, sillä joskus on sellaiset kokemukset, että kuubalainen sikari aivan loistava heti alusta, aivan loistava puolivälis ja loppuun kohti, niin pikkasen menee kitkeräksi huuliin, kirveltää, pistelee ja mako on vähän tymäkkä. Tässä oli kyllä kieltämättä matkan varrella jonkin verran tymäkkyyttä, jopa ihan vähän epämiellyttäviä aromeja. Päinvastoin loppukohti se on vain parantunut. Aivan loistavaa makua, pehmeyttä, silti voimaa, runsautta, oikein niin kuin sellaista hyvää sikaria. Tässä on suuremman sikarin elkeet, vaikka tämä on reippaasti, mutta jonkun verran alle 2 senttiä halka sieltä, niin tämä on kuin polttelisi robustoa, joka on poikkeuksellisen hyvä. Eli tämä antaa erinomaiset aromit. Sittenkin aivan loistava pölli. Paljon parempi kuin esimerkiksi puolivälissä ajattelin vielä. Tietysti se, mikä se oli silloin ja alussa oli mitä oli, mutta se, että tämä loppuun kohti vaan parantunut. Jos tässä oli pikkasenkin sellaista vähän epämiellyttävää voimaa ja jopa kitkeryyttä tai sellaista, miksi nyt sanotaan semmoista jotain epämiellyttävää, se on vain poistunut loppuun kohden. Aivan mahtava pölli. Jos jotain miinusta, niin varsinkin näin loppupuolelta on sammunut ehkä vähän turhan helposti. Mutta plussaan päästään heti siitä sillä, että se on myös syttynyt hyvin nöyrästi, vähän kuin on näyttänyt tätä sytkäriä sille. Eikä se maku ole siitä mennyt kitkerämmäksi. Jotkut sikarit on sellaisia, että kun ne on sammunut ja sytyttää uudelleen, niin niissä on vähän joku kitkerä alkumaku varsinkin, mutta se pyöristyy. Tässä ei ollut mitään sellaisia ongelmia. Aivan loistopölli. Ja näin ollen joutuu heittämään aika hyvät pisteet. Ja nehän on tällä kertaa 9.80. Että se 0.2 lähtee kyllä siitä, mitä pientä oli tuossa alkupuolella ja puolivälinkin tienoilla, mutta se on niin hyväksi tullut loppuvuolta kohden, että ei mitään järkeä. Nyt se on kuitenkin lopussa ja joutautuu tukiksen reunalle. Ja kiitos siitä, että katselit tämän videon ja mehän näemme taas seuraavalla. Moi!